Tervetuloa Sipan jätkäpajalle. Niin kuin täältä näkyy, niin meillä eikö tyhjän näköinen tämä meikäläisen konehuone tässä näin. Niin tosiaan silloin kun se moottori hoisi, niin tänne vaan trailerilla toin tuo auton tänne Vaalaan ottamaan ja hetkinen, tää vittua. No työkaluja täällä saatana hukassa. Viime kone on hukassa kaikki. Niin toin tänne hallille tämän auton ja makasin tuossa pihalla vähän aikaa ja kun sattui sopiva rako, niin otin nosturille ja purin moottorin pois ja nostettiin pois. Ja sinne meni noin pari tuntia siitä, kun rupesin aloittamaan, oli moottori tuossa noin ja tuntui siitä, niin purin moottori palaskasi tuohon noin ja siinä tilassapa se nyt on ollut tässä näin joulukuuhun asti, niin. Ei varmaan vieläkään tapahdu mitään, mutta katsotaanpa mikä tässä nyt oli vauriona tässä autossa ja zoomallapa sitten mitä tälle mahdollisesti sen jälkeen tälle vehkeelle. Mutta joo, täällä konehuoneessa ei mitään ihmeellistä, mutta voimme eka vähän keskustella noista jarruhommista, eli tuollahan tosiaan tuo E90 tehosti, ainakin tuo mikä tuo isompi pääsylykkä, mikä koot mätsäsi aika lailla sen 7-sarjallisen pääsylykän koko ajan, niin tosi hyvin toimi yhteen noitten E38 jarrujen kanssa ja tuo aivan unelma tuo jarrutehosti, että melkeinpä niinku uudessa autossa jarrut, että oikeassa se jämäkät ja terävät ja ihan pienellä jarruvoimalla saa moduloitunutta jarruja, eli melkeinpä ainakin tuntunut sillä, että yleensä oli sillä, että kaikissa autoissa tulee vaan paremmat jarrut, mitä tässä meikäläisen autossa, että tässä tuntuu niinku ihan paskat jarrut olevan tässä E30, kun ne vakiot siellä Golfin tehostajalla, mutta nyt on tuon noilla päivityksillä, mitä viime kesänä tehtiin ei viime kesänä, kun viime talvena tehtiin jarruihin, niin käytännön niin päin, että kaikissa muissa autoissa on ihan paskat jarrut verrattuna tähän ja tässä on ihan unelmajarrut. Eli tosi hyvä päivitys oli tuo E90 tehosti ja no E38 levyt ja mitä tuonne E36 328 jarrut taakse pisti. Ja lapsihan ei ollut vielä, mä en kerännyt käyttöön sitä pistää, että siellä on vaan tuon apsimatiikka on tuossa noin sekatta menee, mutta niin piuhoja en kerännyt kytkiä. Ja ne oli tarkoitus kesällä kytkiä, mutta sitten kun tuo moottorikin levisi melkein heti kun pääsi tällä ehkeellä ajamaan, niin jäi sitten kytkemättä, niin tämä varmaan nyt tänä talvena koittaa kerätä kytkiä tuo apsit käyttöön. Kyllä ainakin tuntui siltä, kun nimittäin ainakin näillä nykyisillä jarruilla niin tehokkaat, niin tosi herkästi saa etujarrut lukkoon pistää reilummin jarruttaa. Että ei sillä kun normaalisti ajelee, niin ei se sillä haittaa ja radallakin kun vähän kävi, niin ei se niin haitannut. Mutta että jos tulee oikein semmonen paniikkijarrutus tai reilummin koittaa ajaa, niin se menee niin helposti lukkoon, että kyllä se oikeasti saa olla ne apsit käytössä siihen, että pitää ruveta kytkemään. Mitähän jää ne ilmakanavat ja muutakin jää laittamatta vielä tuohon, niin jos ne kerkeistää moottorihommat lisäksi tehdä tänä talvena. Että eihän tuo moottorikkaat varmaan kun pistää läjiä ja sillä selvä, mutta eihän ne tahtoo olla vähän nihkistä aikaa tehdä mitään. Mutta se tosiaan, jarrut oli tosi hyvä päivitys ja apsit pitäisi pistää vielä toimintaan, niin kertaa tänään siitä. Niin ja tuo lukkoperäkin oli tosi hyvä, mutta mä tain tehdä lukkoperästä ihan omaa videon, niin ei sitä sen enempää. No, mitä tätä sitten paljastuu? No, tässä romuleassa ei ainakaan nyt mitään ihmeempiä. Täällä on ketjun piristimet on hyvässä kunnossa, ketjut on hyvässä kunnossa, turbo on hyvässä kunnossa. Okei, vähän öljyinen tuolta sisäpuolelta, mutta ei ole ilmeistä väljyyttä tai ei näytä mitään menemään läpi, mikä nyt ihan oletuskin, että tämä on ihan kunnossa. Ja sitten nokat ei ole kulunut ylimääräistä. Kansi, tässä käymistääkseni mitään ihmeellistä. Voi vaikka kääntää vähän sen tuosta. Oh. Niin. Eikä täällä pakasari enää ottaneelle täällä lämpö ja on kaikki nämä tyt on hyvässä kunnossa. Ei oikeastaan mitään merkkejä kuutuksesta tai ylimääräistä läpimenneestä tavarasta. Ja kansi pahvikin näyttää niinku pitäneen sen mitä pitää ja jeekkirenkaatkin on täällä näin. Ihan sen näköiset mitä kuuluu. Täällä ei oikeastaan mitään normaalista poikkeavaa, eli kaikki on semmoista mitä olettaa saattaa ehjältä moottorilta sinänsä. Niin. Ja eikö sitä mitään niin vauriota ole tullut siitä, että öljy käviköhän kuumana, niin täällä on kaikki ihan ok. No, voidaan pistää semmoisen takaisin tuohon vehkeeseen, jos siltä tuntuu. Kytki on täällä. Tässä oikeastaan mitään ihmeellistä. Kytkilivi näyttää oikein hyvältä. Näkee se, että on se ollut paikallaan, vaan ei siinä oikeastaan mitään sen kummempia merkkejä ole siitä, että voi pistää semmoisen paikalleen. Ja tosiaan vahtipyörä näyttää vähän hassun näköistä väriä, mutta ei ole siniseksi mennyt, että
Se on vaan kun se on ollut kovalla käytöllä, sen tullut sitä väriä. Ja tämä niin tällä pyörittelee sormella, niin tämä on aivan absoluuttisen tasainen tämä. Tässä ei tunnu minkäännäköistä. Vaikka tämmöisiä pieniä me tosiaan läiskiä onkin, mitkä ei ole niinku... Silloin kun on sinisiä läiskiä, niin se on yleensä huono merkki. Sen merkkaa sitä, että se on luistanut ja se on todennäköisesti kuopilla sun muuta. Että sinisiä läiskiä jos on, niin se on huono juttu. Mutta tässä ei näe sinisiä läiskiä, tämä tuntuu aivan absoluuttisen tasaiselta. Niin tämä on hyvä ja samoin paineasetelma. Kytkee muuta kuin takaisin paikalle ja sillä selvä, että se on ihan hyvä tuo kytki. Moottorilohko. Tässä oikeastaan myöskään mitään ihmeellisempää. Näkyy nämä tittelejälet noista liekkirenkaasta ja näkee, että ne ei ole sieltä oikeastaan vuotanut ja ei oikeastaan mistään muualtakaan mitään voi olla merkkejä, eikä se ei nyt oikeastaan vuotanutkaan tämä kansi tai lohkon puolelta mistään. Niin kaikki oikein hyvän näköistä ja pytyssä näkyy hoonausjäljet vielä ja siellä katsotaan ei oikeastaan se kun mitään. Pikkusen on täältä kiillottunut täältä sivulta, mihin se tulee suurin paine tuolta, mutta se ei oikeastaan. Sillä näkyy edelleenkin kiillottuneesta kohdastakin hoonausjäljet oikein. Se on aika normaali, koska se ei ole, tämä kankikulma ei ole maailman paras näistä P2-kasseista, niin sehän on aika kova työntö tästä kohdalta tuota pyttyä vasten, niin se on aika normaali, että se siitä pikkusen kiilottuu. Että ei ole oikeastaan ihmejälkiä mennärenkaat tai muuta tehnyt. Niin. Lohko on melkeinpä kevyt hoonaus ja noin vähän hapettumaa täällä, että saisi ehkä pikkusen tuon dekin putsata, mutta semmoiset ei muuta kuin aion tämä lohko, että tässäkään oikeastaan se kummempaa vaurioita tullut. Mutta sitten tämä kasa täällä. Täällä edelleen kaikki ohjurit näyttelevät ihan kunnossa. Tuossa näköjään klipsit meni tuosta pitää vaihtaa uuteen. Nampura näyttää hyvältä. Täällä ei oikeastaan tunnu mitään. Ei näy mitään. Se ei ole kärsinyt ollenkaan tässä hommassa. Mutta sitten alkaa vihdoinkin mennä semmoiseen, missä on tullut ongelma. Eli täällä on kiertotankien laakerit. Niin näissä osassa näkyy vähän, että niin jotakin olisi mennyt murua tonne sisään. Ainakin äkkiseltä minun silmään näyttää, että täällä olisi mennyt jotakin murusia tuonne. Olisiko nämä kyllä pitäisi kyllä katsoa öljynsuodatin miltä se näyttää, mutta niin osa näistä männä kiertokangelaakerista näyttää, että jostakin metallimurua olisi päässyt nämä sekkaan. Ja okei, se on ihan niin mahdollista, kun katsotaan eteenpäin. Ja samaten sitten nämä runkolaakerit, osa näyttää niin viimeisen päälle hyvältä. Mutta no joo, ne näyttää kaikki aika hyvältä, että niissä, no tässä yhdessäkin kanssa vähän näyttää niin aivan niin kuin olisi metallipala mennyt tonne väliin. Mutta joo, sitten päästään näihin mäntiin. Ja näissä männissä, niin nämä, mikä eka oli tosiaan veikkas, että männärenkaat olisi leikannut kiinni, niin ei itse asiassa olekaan, koska männärenkaat oli, niin kuin näkyy pytty, niin kuin näette tuossa, niin pytyissäkään oikeastaan siitä merkkiä, niin männärenkaat oikeastaan tosi hyvässä kunnossa. Tässä olisi oikein pihikaverina voisi vaikka käyttää uudestaan vaan. Sitten tosiaan kahdessa männässä, okei, tämä on mulla tuolla, meni jo hyllyyn tuo mäntä, mutta kahdesta männästä nämä männärengasvälit murtunut ihan muruiseksi. Aivan niinku palasiksi. Tämä muru oli vähän niinku joka paikassa, kun tätä purkin. Jotenkin musta tuntuu, että onkohan se muru päässyt noihin laakereihin. Se kyllä pitäisi mennä öljysuodattimen läpi, mutta mä en sitten tiedä, onko sinne jotakin ollut probleemaa. Mutta tää katsoo tuon öljysuodatin, miltä se näyttää. Mutta tosiaan nämä on murentunut nämä männärengasvälit. Eli ei ole tosiaan sitä, kun männärenkaat ei leipunut kiinni, että se ei ole sitä ylimmästä lämmöstä, vaan se on siitä, kun mä nostin niitä ahtoja siitä maksiväännön kohdalta ylöspäin. Niin kuin mä sanoin, että siinä muistaakseni, että se saattaa aiheuttaa ongelmia. Ja se toinen aiheuttaa, kun suoranaista tehoa ei määrää sylinteripainetta minkälaisia, vaan se iso vääntölukelma määrää se isomman sylinteripaineen. Ja se on sitten se sylinteripaine ollut liikaa näille vakiomännille ja se on sitten murentanut tämä männänrengasvälit. Että ei ole nakuttanut näissä jo minkään sortin merkkiä nakutuksesta, eikä oikeastaan logissakaan näkynyt mitään minkään sortin merkkiä nakutuksesta. Että ne on ihan vaan sylinteripaineesta murtunut, että taittiin vissiin penkittääkin niillä ahdolla kertaalleen mitä se oli, niin tää kattoo paljon se oli se vääntö, niin ei voisi kuvitella, että se on aika se vääntö, mikä hajottaa nämä M52 vakiomännät. Että näitä vakiomännää virittämässä, niin ei kannata niin korkeita vääntöjä pistää niihin vehkeisiin. Mutta joo, semmoista. Sitten kun sitä ruveta suunnittelemaan uutta moottoria tähän, että tähän olisi melkein kasata vaan uudet laakerit ja uudet männät ja
pistää läjiä, mutta ehkä me keksitään jotakin muutakin tähän vehkeeseen. Mutta koneen jatkosuunnitelmista sitten seuraavassa jaksossa enemmän. Tähän loppuun pistää vielä tuon koneen purkamisen, jos jotakin kiinnostaa katsoa se. Mutta varsinainen asiasisältö loppuu nyt tähän näin. Ei se kampurassa näin jälkeen. Onko meillä kuitenkin sitten yksi ylimääräinen 2-kasin kampura? On. Nyt se on se. Otetaan vitoinen eka. Onko meillä yhtään purkkia jalkaa, niin täyttä siis. Jännitystiivis. Entä jos ei olekaan mitään? Kyllä se nyt jotakin on ollut. Pakko sinne. Siellä oli öljy. Onko se vaan... Tää. Näyttää ei. Onko jummiiko ne renkaat? Ei. Eikä oo poikkiko. What? What? Mistähän pöydässä? Oliko tämä nyt varma vitoinen? Joo. Tuo ei ollut normaali koulu. Tää? No mikä se tippuu? Ei tuoks puutti mitä mulla? Onhan tuosta halki. On No se niin, irti. mä en tää. On se irti tämä väli, kun tuli öljyä, kun puristin tuota väliä.
Joo, irti se on. Mitä paskana. Onko toinen? Mäkin on ihan paskana. Kuinka monta mäntää sitä on? Joo, ihan, tää on aivan murusina. Näitä sieltä on mennyt sitä laakerista läpi näitä palasia. Niin, että sieltä oli useampikin nyt. Joo. Näitä renkaita ei varmaan käytetä. Ei käytetä. Tämä on voinut olla sitten joka vuonna. Kato. Tää ei oo kuin yksi halakiema. Tää vähän liikkuu tästä, mutta se ei oo niinku loppuun asti vielä irronnut. Joo. Vitonen ykkönen paska. No joo, kato. Mm. Eikö tuosta oli? Niin, ja se on se toinenkin välipoikki. Ihan paskana. Aivan paskana. Eikö noita ole mennyt ihan vakioveksi? No näitä. Tää ei tarvitse olla paljonkaan ahdettu, niin näitä. Se harmittaa, jos minun koneen purkaa sieltä on tuo poikki. Käy niinkö Jarmolle, monta kuukautta se on ottanut sitä mäntää. On ikat sillä siellä jäässä, se ei oo vaan joutanut sitä. Onko? On sillä se mäntä. Ai